Mikä se on se maa, mikä maali kanssa? Yeah. Se Inkas. Joo. Yes. Ollaan kuollu. Häiritetäänkö tota tiivistyyppiä? Tää voit häiritä jos tykkäät. Joo. Truck Simulator, onko sä jo kuullut? American Truck Simulator. Yes. Euro ei ollut tarpeeksi. Millä se peli sammuttaa? CSS vai Truck Simulator? Mä vain raipaa. Perus Amerikkaan sammuu vaan muita. Trucker FM. Miten peli sammuu? Tuvet, ootte lähtenyt siinä aikaa, kun mä oon käynyt saunassa syömässä, niin moi. Yes. Aika ihmetellä, kun mä nukahdan kesken puhelun. Eikö me ihmetellä ihan vitusti? Joo. Mitä vittua? No, mitä? Mitä? No poliisi! What? Poliisi! No. Voit ottaa poliisille siitä, että mä nukun. Mun kaveri nukahti! Tuleeks näet signe ei oo? Ei tuu! Okei. Semmonen... KÄÄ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 Ä
Oh, nyt se alkoi. Oi, Jesus. What the fuck? Tino, tiedätkö sä kuin tyhmältä tää näyttää? Mitä? Sitä on niin rikki. Täytänkö mennä vedellä? Joo, täytä vaan. Kato sitten, et se ei ala heittele nyt johon. Oh heittele. Shit. Sä vitsi teit. Mitä ruskeja tässä tehdään tässä? Siis kokapin. Ai niin joo. Mä mietin sä... Sitä me saadaan muuten loputtomasti. Niin saadaan. Aika paljonkin. Sitä me saadaan muuten loputtomasti. Aika paljonkin. No shit. Joku pingi kaks. Tiina, millain sä muka sait sen leviimään? Mä tipuin. What? Mä en kuollut. Tää. Ui vittu, mä tipuin. Oh god! Mulla vissi feather falling. Häh? Ei, täällä on vettä. What? Onks siellä vettä? On. Sä kuolit slimellä. What? Oh my god!
Sattina kuolla. Hui saakeli! Tino. Miten mutta? Ei, älä laita niitä montaa. No. Horrible. Oh god. Ei. Tyy balance teams. Okei, ainakin randomi. Afrikka vai? Apua! Mä en huomannu, että sä tulit tän. Miten sä teit tän noin nopea? Onks sulla makra toho?